Se. Eikö se ole hyvä kerran vuoteen tehdä tämmönen YouTube-videokin? Ei jää asioita ainakaan kertomatta. Syötyä murot, palarina. Onko semmonen vakio nykyään. Ja pienet nokoset sohvalla ja sitten toinen ruoka. Nyt palataan tähän videoaiheeseen. Varmaan vähän reilu vuosi tosiaan viimeisestä elokuvasta, mikä on kuvailtu tänne YouTubeen. Silloin tehtiin tuohon toiselle kanavalle Podisuhde TVlle ja mä ajattelin, että mä vähän aktivoin itekseni ja lähden kuvailemaan ehkä enemmän reenipainotteista juttua. En tiedä vielä. En ole ihan varma vielä, mitä kaikkea teen. Mutta jotain nyt olisi tarkoitus tässä räpeltää. Ainakin nyt käyn läpi tämä kulunut vuosi tässä. Aika paljon on mahtunut tuohon vuoteen, kun ei ole nyt hirveästi tullut tänne YouTubeen mitään tehtyä. Sali on vaihtunut. Kaupunki on vaihtunut. Valmentaja on vaihtunut, vaimo on vaihtunut ja auto on vaihtunut. Ei sentään, vaimo ja auto on vielä. Auto ehkä vaihtuu kyllä syystä, että nyt on vähän tarvetta erilaiselle, mutta muuten olen kyllä hyvin tyytyväinen molempiin. Mutta joo, katsotaan mitä mä saan aikaiseksi. Ihan hauska pitkästä aikaa puhua kameralle vähän pitemmältikin. Ja luultavasti tulee olemankin semmoista, että saatan ehkä jostain asiasta tulla jaarittelemaan. Koska musta tuntuu, että
nykyään siellä on enemmän semmoista hypitään paikasta toiseen, eikä välttämättä niinkään koita antaa sillä mitään muuta kuin viihettä. Niin, koska en ole niin viihdyttävä ihminen, niin ehkä yritän saa jotain muuta aikaisin. Katsotaan mitä tästä tulee. Tervetuloa pitkästä aikaa mukaan.